Morjes, murmelit. Kello ei ole ku... Mitähän se muuten olikaan? 8:30 vissiin. Heräsin 5:00 hirveä paha oloon. Kyllä tuolle porukkaan kävelee tuolla markkinoilla. Ja sitähän jatkuu tonne äärettömyyksiin ja sen ei vielä mitään. Niitä on joka suuntaan ton toiseen kadun suuntaan, niin lontoista metriä ei tästä nyt oikein pääse kuvaamaan. Se on kaiken maailman. Jotain täytyisi. Nyt täytyy tehdä loiventava viinapaukku. Meinaa. Oli hirveä rapula. Mites katsotaan sitä? Mennään sitä tänne. No näet suuri nukkuu, mutta katson tästä ikkunasta. Joo, siinä on noin. Voi vittu, ne pitää ilta kauheeta pölämmölyä. Niin, että tää jatkuu tonne. Sieltä saa tätä täältä ikuisuuteen. Lähden takas nukkumaan. Se on morjens.